Laura kävi hieronnassa ja tunsi olonsa todella virkistyneeksi. Hieronnan jälkeen hän kehui, kuinka rentouttava ja miellyttävä kokemus se oli. Tehokas hieronta ja hyvät vinkit venyttelyyn ja hyvinvointiin. Suosittelen lämpimästi, erittäin positiivinen kokemus. Markku osasi paikantaa kehon jännitykset ja hänellä oli runsaasti hyödyllistä tietoa ja vinkkejä omatoimiseen. Kehon huoltoon liittyen hän myös antoi neuvoja siitä, miksi lihaksia venytellä erityisesti juoksijana. Ja näytti hyödyllisiä venytyksiä hieronnan päätteeksi. Jumittaa U2 Sain erinomaista opastusta, mitä voi kokeilla itse. Kokeile itse, niin huomaat, miksi täysi kymppi on paikallaan. Istumatyöläisenä niska-selkäkivut ovat välillä vaivanneet minua, mutta hieronta on tuonut helpotusta. Urheilen ja venyttelen säännöllisesti, mutta lihakset tarvitsevat silloin tällöin ammattilaisen apua. Monien hierontojen jälkeen olen vihdoin löytänyt ammattilaisen, joka todella osaa työnsä. Olen ollut erittäin tyytyväinen hiko työn laatuun. 4. sarjakortti on jo menossa. Äärettömän laaja tuntemus ihmiskehosta ja voimakas